Hei Suomi! Hyvää adventtia kaikille eurooppalaisen perustuloaloitteen ja sen allekirjoittamisen kanssa. Olen Jaanus Nurmo ja virolainen perustuloaktivisti. Asun Rakveressä, joka on muun muassa Lappeenrannan ja Lapuan ystävyyskaupunki. Mutta olen niin sanottu vanhan koulun tallinnalainen, joten puhun suomeakin. Opiskelin sen neuvostovallan aikana. Opettajani olivat tietysti TV1, TV2 ja Mainos TV. Perustuloaktivistina kutsun teitä allekirjoittamaan eurooppalaisen perustuloaloitteen. Aika ei ole enää paljon. 2 vuotta sitten olin luultavasti edes koko maailmassa ensimmäinen perustuloaktivisti, joka kumosi mediassa, siis virollisessa mediassa, BBC:n väärän uutisen Suomen perustulokokeilun ennenaikaisesta keskeyttämisestä. 2 uutistoimistoa kysyi minulta mielipiteen ja yksi noin vain julkisti minun kumoavan sanoman, mutta yleisesti tuntui silloin, ettei Viron uutistoimituksissa enää ole tämmöisiä vanhan koulun tallinnalaisia, kuten minä, joka tarkisti heti, mitä suomalaiset lähteet asiasta sanovat. Ne eivät olleet sanonut mitään, joten oli selvä, ettei mitään ollut keskeytetty. Euroopan kansalaisaloitteen perustulon käyttöönotoksi on nyt keräämässä allekirjoituksia ja minä ihmettelemässä, missä ovat ne 2000 suomalaista koehenkilöä. Virossa on 875 tai nyt jo enemmän allekirjoituksia. Ei se riitä, mutta Suomessa 683. Minusta tuntuu, ettei tietokampanjasta ole edes joutunut niille koehenkilöille. Siksi kutsun ensisijaisesti Kelan ja kokeilun työryhmän ihmisiä, joilla on koehenkilöiden yhteystietoja, jos on. Lähettäkää niille tieton tästä virallisesta eurooppalaisesta aloitteesta. Otetaan käyttöön vastikettomat perustulot koko EU:ssa. Ja tietysti kutsun kaikki muut suomalaiset levittämään tietoja siitä aloitteesta sosiaalimediassa ja erittäin tärkeää, jos kirjoitatte mielipideartikkelin perustulon puolesta, niin älkää unohtakaa mainitsemasta kansalaisaloitteen. Onnistuisiko tehdä niin, että uusi vuosi alkaisi 10 000 allekirjoituksella Suomessa? Yritetään ja uskotaan yrityksen. Valoa ja aurinkoa meille kaikille tänne talvisen hämäryyden.